No niin, nyt ollaan kierrätyskeskuksessa Tampereella, Nekalassa. Ja tänne voi tuoda lahjoituksia, joita sitten myydään eteenpäin. Aika iso tila, kiva avarahalli. Vasemmalla oli korviksia. Niihin ei nyt jääty katsomaan. Täällä on Nuutajärven lasi ja tarrat on vielä kiinni. Kannu siinä. Onko ihan arabian kannu? Ehkä. Italan Niva-juomalasta on tuossa oikealla kivat ja ihan hyvä hinta. Nää olisin ehkä itse ottanut. Jälkirokuulot on kivan väriset. Ja täällä on Humppilan maaliat. 2 on siinä kiva. Ja pilvituikku Italan. Tässä on kiva pitkä kynttilä, tommonen tuikku. Ja Riihimäen kulho. Vähän hintoja kurkkaillaan. Se on Riihimäen tämmönen tarjoilulautanen. Siinä on hyvä hinta isohkolle astialle. Ja Humppilan revontulikulhoja. Nämäkin on hyvä hinta. Olisin saattanut itse ostaa. Ja maustepurkkeja. Tässä on arabian. Jos näitä keräilee niin sieltä, ja puuttuu joku osa, niin sieltä sais kotiin. Ja muutama tarjouluasti ja tarjoululautanen siinä. Muurlan, Risto-Matti Ratian ja Humppilan kulhoja lisää. Mitä, onko 5 hinta? Aika hyvä hinta. Nää olisi itsellä lähtenyt mukaan. Ja Siestä ulkomaista lasia. Riihimäen kehrelasit. Niitä on monta siinä. Erilaisia kuppeja, valikoima kahvikuppeja. Ja laseja hyllyttäen. Siellä jos jaksaa katsella välejä, niin voi tehdä löytöjä. Ja hinnat on hyvin kohtuulliset. Riihimäen jälkiruokakulhoja. Kauniit Nuutajärven kulhot. Vähän tämmöistä harmaata väriä. Tässä vähän erikoisemmat sokerikko ja kermakko. Ja kannuja. Maalauksia. Näissä on kehykset paikallaan ja vähän isompi kokoisia taitaa olla hinnan puolesta arvelen. Ja muutama iso pullo. Näihin saisi vaikka kivan semmoisen pienen terraarion tai kasviviritelmän tehtyä sisälle.
kiikkustuoleja, sohvia. Vähän pienempi kiikkustuoli, pikkusen isompi. Näistä valitsisin itse tuon valkoisen. Ja vanha arkku, muutama arkku, pari arkkua siinä. Aika hienon näköistä kuvionnit. Näissä saattaa joskus olla vuosiluku maalattu sisällä esimerkiksi, jos se ei ole ulkopuolella. 40 on hyvä hinta. Tässä vähän kuvaa. Siellä on lamppuja ja kelloja. Pari kaappikelloa siinä. Näistä ehkä valitsisin tämän vasemmanpuoleisen, hieman uudemman näköisen. Ja kahvin keittimiä ja pannuja. Jos oma pannu on mennyt rikki tai haluaa varalle ostaa, niin näitä kannattaa katsella aina välillä. Tässä tuoli. Aika mielenkiintoinen muoto. Samoin kuin tässä. Nämä näyttää aika semmoiselta toimistokäyttöön valmistetulta, että kestää varmaan hyvin. Ja veikkaisin Ikean sisustustaulu. Jotakin sänkyjä ja lastensänky. Täällä askarteltu kori kahvipusseista tehty 2 euroa. Voi tämmöisen ostaa ja sanoa, että on itse askarrellut esimerkiksi, jos ei halua askarrella. Kukkarukkuja. Oho, siellä Marimekon unikkokuosikin vilahti. Oliko aito vai itse maalattu, en nähnyt. Peltipurkkeja. Kekselle ja kahville. Ja lämpötila ilmanpainemittari taitaa olla siinä. Tällaisia puuesineitä. Pöllönaulakko, aika sympaattinen. Ja keramiikka-esineitä. Nämä itse aina kiinnostaa. Tuommoinen kultainen sydänrasi oli hieno. Ja Finmesto, seinälautanen. Finresta, valmistettu messuille. Nyt nämäkin on tietty määrä vain valmistettu. Ja tuikkukippoja. Perusastioita. Ja tässä takana näyttäisi olevan tämmöinen käsin maalattu vähän vanhempi astia. Ja erilaisia keramiikkatuoppeja, astioita ja puukengät. Nämä on tämmöiset koristekengät ehkä enemmän. Ja täällä nyt oli tämmöinen löytö. Onko lasisia vai keraamisia hienoja mustia figuureja. Ja tässä tämmöisiä erilaisia vähän tavallisempia. Hienon näköinen metallihohtoinen maljakko siinä oikealla puolella. Ja tässä korkea sininen lasimaljakko. Ja tässä on 25 euroa. Merkki lautanen tarjouluastia. Ja tuikkukippuja. 2 euroa ja tästä saisi useamman. Tässä on käsin maalattu, käsin koristeltu. Sekä kynttiläjalat.
kirjapiste. Kodin tekstiilejä löytyy ja levyjä. Vaatteita myös lajiteltu. Ja lelupiste, onkohan täällä trolleja tai My Little Ponyja. Ja jonkun verran lasten tavaroita myös. Näistä katsoin yleensä itse silkkisolmia, sattuisiko olemaan. Ja nyt tuoleja. Tässä toi puinen tummaruskea tuoli on semmoinen, mikä olisi itselle ehkä otettu mukaan.